Jees. Ja tultiin alta 10 minuuttia tämä viimeinen kierros. Viimeinen kierros tultiin alta 10 minuutin, muutaman sekunnin alta 10 minuutin. Näin oli, että tämä kilpailija numero 7, eli Jannik Janssen, hän kun tuli 3. maaliin vai kuinka, kun siinä on 2 kaveria ollut kärjessä. Sitten tulee tässä 4., 5., 6. ja 10. sija suurin piirtein ja tämä ryhmä maalissa. Ja näin on sitten kärki ainakin ratkaistu tässä Porvoon ajossa, mikä järjestettiin nyt 87. kerran. Ja voittaja tässä vielä kertaalleen ja varmuuden vuoksi katsottuna tuosta videokameralta, niin on kilpailija 106 Ben Karman. TVD Lenkkenin Ben Karman voitti. Ja numero 10 Ruotsin Pierre Bonjour, hyvä 2. Ben Karman, noin suomennettuna hänen sukunimensä olisi vaikka automies. Karman. Hän on kuulemma australialainen. Joo, mutta edustaa Lenkkeriä. Okei. Ben Karman from Australia, congratulations to you. You have won this competition. Ja numero 7 Jannik Janssen, Ruotsi Sverige, 3. Tilanne kommentoi. Mitä pitää olla? Todella viimeinen kierros, niin kuin arvata saattoi, oli se todellinen kirikierros, spurttikierros, missä nopeimmat pyöräilijät tulivat hieman alta 10 minuutin. Taisi muuten nousta varmaan ne kupin kärki. Ja tämän seuraavan ryhmän kärjessä maaliviivana ylitti kilpailija numero 9 Matti Manninen. 90, kyllä, Matti Manninen. Sen jälkeen numero 15 Daniil Andreev, Venäjä, Russia. Sitten Samuel Pökälä oli mitä ilmeisimmin 6. Ja hänen jälkeensä Roope Nurmi. Sitten Marek Salermo. Niklas Henttala. Anders Beckman. Siinä ilmeisesti 10 kärki. Ja sitten maalia lähestyy se suuri porukka, suurin ryhmä. Hyvä Tokki! Eikö se ollutkaan tullut tähän koko Kaiken kaikkiaan lähtöluettelon mukaan tässä elittisarjassa ja